Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Antti, vastasitko sinä? Sinun täytyy kuunnella minua nyt. Anna! Hei! Olet hengästynyt. Mitä on tapahtunut? Kylpyhuoneesta tulee vettä. Ihan oikeasti vettä. Sitä tippuu katosta lattialle. Hyvä on. Hengitä rauhassa. Älä mene paljaalla jalalla kylpyhuoneeseen. Onko sinulla tossut jalassa? Hetki. Kyllä. Sukat ja tossut jalassa. Voinko mennä lähemmäs katsomaan? Mene varovasti ovelle. Älä koske vielä mihinkään. Kerro minulle, mistä kohdasta katosta vesi tulee? Olen nyt ovella. Vesi tippuu suihkun yläpuolelta. Katossa on tumma märkä läiskä, noin 2 kämmenen kokoinen. Selvä. Tämä on vesivuoto. Vesivuoto tarkoittaa, että vesi pääsee paikkaan, jossa sen ei pitäisi olla. Antti, muistatko ne oudot äänet seinästä viime viikkojen aikana? Ne kopinat öisin. Ehkä se oli tämä. Voi olla. Putki on ehkä vuotanut hiljaa jo pidempään. Ja nyt se on hajonnut kunnolla. Mitä minä teen nyt? Sinä olet töissä. Enkä minä tiedä, kenelle täytyy soittaa ensin. Anna, kuuntele minua. Sinä pystyt tähän. Minä neuvon sinua puhelimessa askel askeleelta. Selvä. Olen valmis. Mitä teen ensimmäiseksi? Ensimmäiseksi sinun täytyy etsiä sulkuventtiili. Sulkuventtiili on pieni laite, joka katkaisee veden tulon koko asuntoon. Sulkuventtiili? En tiedä, mikä se on tai miltä se näyttää. Ei haittaa. Selitän kohta tarkemmin. Mene ensin pois kylpyhuoneen ovelta ja sulje ovi perässäsi, niin että vesi ei leviä keittiöön. Anna, mene nyt kodinhoitohuoneeseen. Kodinhoitohuone on se pieni huone, jossa pesukone on. Olen siellä. Pesukone, pieni hylly ja yksi kapea kaappi, jonka ovi on raollaan. Hyvä. Avaa se kapea kaappi kokonaan. Yleensä sulkuventtiili on juuri siellä tai pesukoneen takana seinässä. Avaan oven nyt. Sisällä on putkia ja yksi pieni metallinen kahva. Onko tämä se? Kerro, miltä se näyttää. Onko kahva pieni vipu vai pyöreä nuppi? Pieni vipu. Sininen kahva. Vaakasuorassa asennossa.
Sen vieressä on toinen samanlainen, mutta punainen. Erinomaista. Sininen kahva on kylmän veden sulkuventtiili. Punainen on lämpimän veden sulkuventtiili. Ne ovat juuri ne, joita etsimme. Mitä venttiili tarkoittaa? Onko se sama asia kuin kahva? Venttiili on pieni laite putkessa, joka voi avata tai sulkea veden virtaamisen. Kahva on se osa, josta sinä käännät venttiiliä. Selvä. Eli kahva ohjaa venttiiliä ja venttiili pysäyttää veden putkessa. Aivan. Nyt sinun täytyy kääntää kumpikin kahva 90 asteen verran. Eli pystyasentoon vaaka-asennosta. Kumpaan suuntaan? Oikealle vai vasemmalle? Kummalle puolelle tahansa, kunhan kahva on pystyssä lopuksi. Pystyssä se on suljettu, vaakatasossa se on auki. Käännän nyt sinistä kahvaa. Se liikkuu vähän tiukasti. Hetki. Nyt se on pystyssä. Hienoa. Tee sama punaiselle. Älä hätäile, vaikka se on tiukka. Käännän. Nyt myös. Punainen on pystyssä. Onko vesi nyt suljettu? Kyllä. Olet katkaissut veden koko asunnosta. Katkaista vesi tarkoittaa, että vesi ei enää virtaa hanasta tai putkista. Anna, mene nyt kylpyhuoneen ovelle ja kerro, mitä näet. Onko vesi vielä virtaava vai onko se hidastunut? Vesi tippuu vielä, mutta paljon hitaammin. 1 tippa noin 10 sekunnin välein. Hyvä. Se tarkoittaa, että putki ei enää saa lisää painetta. Loput vesi valuvat hitaasti pois järjestelmästä. Voi luoja. Tämä tuntuu paremmalta heti. Mitä teen lattialla olevalle vedelle? Ota 1 paksu pyyhe. Mieluiten vanhaa. Aseta se sinne, missä vesi on lammikkona. Otan tuon ruskean pyyhkeen kaapista. Aukaisen sen ja laitan suoraan lattialle vesilammikon päälle. Onko kylpyhuoneen lattiassa lattiakaivo? Lattiakaivo on pieni reikä lattiassa, johon vesi voi valua pois. Kyllä on. Pyöreä metallinen ritilä keskellä lattiaa. Vesi liikkuu hitaasti sitä kohti. Erinomaista. Lattiakaivo hoitaa suurimman osan verestä itse. Sinun ei tarvitse paniikilla pyyhkiä kaikkea. Hyvä, koska minun käteni tärisevät vielä vähän. En odottanut tällaista aamua. Tiedän. Sinä olet pärjännyt todella hyvin. Useimmat ihmiset olisivat panikoineet enemmän tässä tilanteessa. Kiitos. Mutta tämä ei ole vielä ohi.
vai onko? Vesi on pois, mutta katto on edelleen rikki. Olet aivan oikeassa. Seuraavaksi sinun täytyy soittaa isännöitsijälle. Hänen pitää tietää tästä heti. Isännöitsijä Pirjolle? Yksinkö minä soitan hänelle? Kyllä. Sinä tunnet hänet jo muuttopäivältä. Hän on ystävällinen ja ammattitaitoinen. Pärjäät hyvin. Selvä. Lopetan tämän puhelun. Otan ison hengityksen ja soitan Pirjolle. Soitan sinulle takaisin, kun olen puhunut hänen kanssaan. Selvä. Olen täällä, kun tarvitset minua. Rakastan sinua. Hei, tämä on isännöitsijätoimisto. Pirjo puhelimessa. Hyvää huomenta. Tämä on Anna Lumi. Asun osoitteessa Mustikkakatu 18. 3. kerros. Huoneisto numero 12. Hyvää huomenta, Anna. Muistan teidät hyvin. Mikä asia? Meillä on hätätilanne. Kylpyhuoneessa on vesivuoto. Vesi tippuu suihkun yläpuolelta katosta. Selvä. Oletteko jo sulkenut veden asuntoon? Kyllä. Käänsin sulkuventtiilit kodinhoitohuoneessa pystyasentoon. Sekä kylmän että lämpimän veden. Vesi tippuu nyt enää hyvin hitaasti. Hienoa. Olet toiminut juuri oikein. Kuinka pitkän aikaa vettä on tippunut ennen kuin huomasit sen? Vaikea sanoa tarkasti. Aamulla ovi oli kiinni, mutta lattialla on melko paljon vettä. Ehkä tunti tai 2. Selvä. Onko alapuolisesta naapurista soitettu teille? Joskus he huomaavat veden katossaan ennen meitä. Ei vielä. Pitääkö minun soittaa heille? Ei tarvitse. Minä otan yhteyttä heihin toimistosta. Tämä on minun työtäni. Kiitos. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Soitan päivystävälle putkimiehelle heti, kun lopetamme tämän puhelun. Hän tulee yleensä 0,5 tunnin sisällä tällaisessa tilanteessa. Päivystävä putkimies. Mitä se tarkoittaa? Päivystävä tarkoittaa, että hän on valmiina tulemaan nopeasti hätätilanteessa. Hänellä on koko ajan päällä työpuhelin. Selvä. Putkimies tulee 0,5 tunnin sisällä. Tarvitseeko hänellä olla avain? Vai avaanko minä oven? Avaa sinä ovi, kun ovikello soi. Pyydän häntä soittamaan sinulle ovikelloa, ei naapurin. Kiitos paljon, Pirjo. Odotan häntä keittiössä ja avaan oven heti. Hei, olen Jari, päivystävä putkimies. Tulen vesivuotokeikalle. Hyvää päivää, Jari. Olen Anna. Tervetuloa sisään. Otatko kengät pois eteisessä? Laitan ennemmin suojat kenkien päälle.
Saatan joutua kävelemään märkiin paikkoihin. Näin lattia pysyy puhtaana. Aivan. Tuo on järkevää. Vesivuoto on kylpyhuoneen katosta, suihkun yläpuolelta. Selvä. Kerro lyhyesti, milloin huomasit veden ja mitä olet tehnyt tähän mennessä? Huomasin veden aamulla noin 9. Soitin mieheni Antille. Hänen ohjeillaan etsin sulkuventtiilit kodinhoitohuoneesta ja käänsin ne kiinni. Erittäin hyvä. Olet tehnyt juuri sen, mitä olisin pyytänyt tekemään. Se on säästänyt paljon vahinkoa. Kiitos. Soitin sen jälkeen isännöitsijä Pirjolle ja hän lähetti sinut. Hyvin toimittu kokonaan. Mennään katsomaan kylpyhuonetta. Älä huoli, jos minä työni aikana puhun itsekseni, se on minun tapa miettiä. Hyvä tietää. Saanko jäädä viereen katsomaan? Haluaisin oppia. Toki. Pysy vain reilun metrin päässä, niin et ole tiellä, kun käytän työkaluja. Selvä. Minä seison tässä ovenkarmin vieressä ja kuuntelen. Katto on selvästi märkä laajalta alueelta. Vesi on tullut yläpuolisen asunnon kylpyhuoneesta, luultavasti suihkun lattiasta. Eli vuoto ei ole meidän putkistamme. Ei näytä siltä. Vuoto on luultavasti talon rakenteen sisällä, ylemmän kerroksen ja teidän kattonne välillä. Ymmärränkö oikein, joku toinen asunto vuoti vettä meidän kattomme läpi? Aivan niin. Käyn pian tarkastamassa myös yläpuolisen asunnon. Mutta ensin minä otan teidän kylpyhuoneestanne kuvat raporttiin. Tämä on putkirikko. Putkirikko tarkoittaa sitä, että joku putki on hajonnut tai rikkoutunut. Ylemmässä asunnossa on todennäköisesti hajonnut suihkun lattiakaivon yhde. Putkirikko, eli putki on rikki. Onko sana sama kuin vesivahinko? Ei aivan. Putkirikko on syy, eli mikä meni rikki. Vesivahinko on seuraus, eli mitä se aiheutti. Ahaa. Eli yhdessä asunnossa on putkirikko ja se aiheutti meidän asunnossa vesivahingon. Juuri näin. Sinä opit nopeasti. Kirjaan raporttiin myös tämän katon tumman alueen. Sitä kutsutaan vesivahinkopinnaksi. Vesivahinkopinta. Eli pinta, johon vesi on vaurioittanut. Tarkalleen. Tämä laite, joka pyörii lattialla, on kuivauslaitteisto. Se kuivattaa kosteuden seinästä ja katosta. Kauanko kuivauslaitteisto on täällä? Yleensä useamman päivän. Joskus jopa pari viikkoa, jos rakenne on kostunut syvältä. Älä yritä sammuttaa sitä missään vaiheessa. Saanko käyttää kylpyhuonetta tällä välin? Vai onko se kokonaan kielletty? Vessan pyttyä saat käyttää. Suihkua älä käytä, ennen kuin antaa luvan. Mene saunaosastolle
tai naapurin luo peseytymään. Selvä. Mitä minun täytyy tehdä vakuutuksen kanssa? Sinun täytyy tehdä vahinkoilmoitus vakuutusyhtiöön. Vahinkoilmoitus on kirjallinen raportti siitä, mitä tapahtui ja milloin. Mitkä tiedot vakuutusyhtiö haluaa tietää? Päivämäärä, kellonaika, missä huoneessa vuoto on, mistä se tuli ja mitä olet tehnyt vahingon rajoittamiseksi. Voinko liittää kuvia mukaan vahinkoilmoitukseen? Ehdottomasti. Ota itse kuvia katosta, lattiasta ja kuivauslaitteistosta. Niitä saatetaan tarvita myöhemmin. Hyvä. Otan kuvat heti, kun lähdet. Ja kirjoitan vahinkoilmoituksen tänä iltapäivänä. Olet tehnyt tästä jo paljon. Korjaus on käynnissä. Eli työ jatkuu vielä. Mutta pahin vaihe on takana. Hei Pirjo. Anna täällä jälleen. Halusin päivittää tilanteen. Hei Anna. Hyvä, että soitit. Kerro, mitä Jari sanoi. Jari sanoi, että vuoto tuli ylemmästä kerroksesta. Heidän suihkun lattiakaivon yhde on todennäköisesti hajonnut. Niinpä arvelinkin. Olen jo ottanut yhteyttä yläkerran asuntoon. He olivat poissa kotoa aamulla, mutta nyt he ovat tietoisia ja sulkivat veden omasta sulkuventtiilistään. Hyvä. Jari sanoi myös, että meidän kylpyhuoneessamme on nyt kuivauslaitteista. Se jää tänne useaksi päiväksi. Aivan oikein. Kuivauslaitteisto on tärkeä, jotta rakenteisiin ei jää kosteutta. Älkää sammuttako sitä missään tapauksessa. Jari sanoi saman. En koske siihen. Minulla on yksi kysymys vielä. Kuka maksaa korjauksen? Hyvä kysymys. Taloyhtiö hoitaa ensin korjauksen rakenteissa. Sen jälkeen vastuu jaetaan vakuutusyhtiöiden kesken, yläkerran ja taloyhtiön. Entä meidän vakuutus? Pitääkö meidän tehdä vahinkoilmoitus omasta vakuutuksesta? Kyllä, aivan ehdottomasti. Vaikka vuoto ei tullut teidän putkistanne, vahinko on tapahtunut teidän asunnossanne. Selvä. Kirjoitan vahinkoilmoituksen kotivakuutusyhtiölle tänään. Hienoa. Voitko lähettää minulle samalla sähköpostiin lyhyen yhteenvedon tämän päivän tapahtumista? Mitä yhteenveto sisältää? Yhteenveto on tiivistelmä, eli lyhyt kuvaus siitä, mitä tapahtui, mihin aikaan ja mitä toimenpiteitä on jo tehty. Selvä. Päivämäärä, kellonajat, toimenpiteet ja Jari Putkimiehen tiedot. Juuri näin. Lähetä se osoitteeseen pirjo.taloyhtiö@dailyfinish.fi. Otsikoksi voit kirjoittaa Vesivahinko, asunto 12. Selvä, Pirjo.
Kirjoitan sen heti, kun lopetan tämän puhelun. Anna, sinä olet pärjännyt poikkeuksellisen hyvin tänä aamuna. Olen kuullut harvoin näin selvää ja rauhallista raportointia hätätilanteessa. Kiitos. Tuo merkitsee paljon minulle. Olen oppinut tänään enemmän suomea kuin kuukaudessa. Anna. Olen kotona. Kuinka sinä olet? Olen kunnossa. Väsynyt, mutta kunnossa. Asunto näyttää uskomattoman siistiltä. Olin valmistautunut näkemään täällä järkyttävän sotkun. Pyyhin lattian itse, kun Jari oli lähtenyt. Kuivauslaitteisto on edelleen kylpyhuoneessa ja se pitää ääntä. Saanko halata sinua ensin, ennen kuin katson kylpyhuonetta? Tuule. Olen kaivannut sinua koko päivän. Kuinka monta puhelua sinä soitit tänään suomeksi? 2 Pirjolle. 1 puhelu sinulle aamulla. Ja 1 puhelu kotivakuutusyhtiölle iltapäivällä. 4 virallista puhelua suomeksi yhdessä päivässä. Sinä et olisi pystynyt tähän vielä 3 kuukautta sitten. Tiedän. Olin tänä aamuna niin peloissani, etten ymmärtänyt mitä tehdä. Mutta sinun äänesi puhelimessa rauhoitti minua. Anna, sinä hoidit sen itse. Sinä löysit sulkuventtiilin. Sinä soitit Pirjolle. Sinä puhuit Jarin kanssa ja kirjoitit vahinkoilmoituksen. Hoidin. Ensimmäistä kertaa Suomessa minä hoidin oikean hätätilanteen kokonaan suomeksi. Tämä on iso hetki sinulle. Iso hetki meidän kodillemme. Olet kasvanut tänään tavalla, jota minä en pysty edes kunnolla sanoiksi pukemaan. Tehdäänkö ruokaa? Olen unohtanut syödä lounasta. Vesivuoto vei kaiken keskittymisen. Minä laitan ruokaa. Sinä saat istua sohvalla ja olla väsynyt. Kiitos. 1 asia vielä. Vakuutusyhtiöltä tuli äsken sähköpostiviesti. En ole vielä avannut sitä. Avataanko se yhdessä ennen kuin ruoka on valmis? Avataan. Haluan tietää, mitä siinä lukee. Hyvä asiakas. Olemme vastaanottaneet vahinkoilmoituksenne. Anna, tämä on outo viesti. Mitä siinä lukee? Olemme käsitelleet vahinkoilmoituksenne. Valitettavasti tämä vahinko ei kuulu teidän kotivakuutuksenne piiriin. Ei kuulu piiriin. Mitä se tarkoittaa? Kuulua piiriin tarkoittaa, että vakuutus korvaa tämän tyyppisen vahingon. Jos vahinko ei kuulu piiriin, vakuutus ei korvaa sitä. Mutta miksi se ei kuulu piiriin? Mehän olemme maksaneet vakuutusta joka kuukausi. Hetki.
Tässä on perustelu. He sanovat, että vahinkoa edelsi pitkä, hidas vuoto, joka olisi pitänyt huomata aiemmin. Uudot äänet seinästä yöllä. Antti. He tarkoittavat niitä ääniä, eivätkö tarkoita? Niin se näyttää. He sanovat, että vuokralaisen velvollisuus on ilmoittaa epäilyttävistä äänistä isännöitsijälle välittömästi. Mutta me emme tienneet, että ne äänet olivat putkesta. Luulimme, että ne olivat naapurin keittiön ääniä. Tiedän. Mutta vakuutusyhtiö ei välttämättä hyväksy tuota perustelua ilman muuta. Heidän mielestään meillä oli vastuu kertoa siitä. Mitä me teemme nyt? Joudummeko maksamaan kaiken korjauksen itse? Emme välttämättä. Tämä on vakuutusyhtiön ensimmäinen päätös. Meillä on oikeus pyytää uudelleen käsittelyä. Uudelleen käsittely. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että pyydämme heitä katsomaan tapauksen uudestaan. Annamme heille lisää tietoja ja perusteluja. Joskus päätös muuttuu. Eli tämä ei ole vielä lopullinen päätös. Voimme vielä tehdä jotain. Aivan. Mutta huomenna meidän pitää soittaa Pirjolle uudestaan. Hän tietää, onko yläkerran asunnossa ollut aiempia ongelmia. Tämä päivä ei vielä päättynyt, vaikka luulin sen päättyneen. Ei se päättynyt. Mutta nyt sinä syöt loppuun. Me sammutamme laptopin. Ja huomenna me hoidamme tämän yhdessä. Antti, yksi asia jäi vielä mieleen viestistä. Lopussa lukee, että yläkerran asunnossa on ollut aiempi vesivuoto jo viime vuonna. Hetki, missä lukee? Aivan, tässä. Vakuutusyhtiö viittaa aikaisempaan vahinkoilmoitukseen samasta asunnosta. Mutta jos he tiesivät jo aiemmasta vuodosta, miksi ongelma korjattiin niin huonosti, että se hajosi uudestaan meidän kattomme päälle? En tiedä vielä. Mutta huomenna soitamme Pirjolle ja kysymme sen suoraan. Anna, tämä ei ole enää vain meidän putki. Tämä on koko talon ongelma.